Mä lähdin mun diplomityössä tutkimaan, miten rakennusten energiakulutusta voidaan vähentää arkkitehtisuunnittelun avulla. Mä halusin koota yksien kansien väliin mahdollisimman kattavan ja kokonaisvaltaisen suunnitteluoppaan, jotta töitä tehdessä olisi mahdollisimman helppo valita rakennukseen parhaiten sopivimmat energiasäästävät ratkaisut. Eli käytännössä mä luin suunnitteluoppaan kaikille arkkitehdeille ja muillekin rakennussuunnittelijoille siitä, miten voidaan mahdollisimman ekologisesti, taloudellisesti ja kannattavasti vähentää energiankulutusta rakennuksessa. Tätä varten mä kävin läpi tuhansien sivuja edestä aiheen kirjallisuutta ja tutkimuksia, jonka lisäksi mä tein energiasimulaatioita, jotta mä saisin tästä kokonaisuudesta mahdollisimman faktapohjaisen. Rakennusten ekologisuus on erittäin ajankohtainen aihe niin Suomessa kuin maailmassakin. Pelkästään Suomessa rakennukset tuottaa yli 30% kaikista hiilidioksidipäästöistä. Eli se ei ole ihan sama, että miten paljon sitä energiaa kulutetaan. Tämän lisäksi energian kuluttaminen tietenkin maksaa. Eli mitä vähemmän energiaa kulutetaan, sitä halvempaa esimerkiksi asuminen on. Eli sen puolesta nämä on erittäin ajankohtaisia aiheita. Diplomityössä mä päädyin siihen, että energian kulutusta voidaan vähentää nykyisestä erittäin paljon. Ja tämä pystytään tekemään ilman, että arkkitehtuurin laatu kärsii tai kustannukset merkittävästi nousee. Esimerkiksi arkkitehtisuunnittelun avulla voidaan vähentää energiankulutusta jonkin verran. Ja tämä pystytään tekemään myös ilman kustannusten nousua. Parhaimmillaan rakentamiskustannukset jopa laskee samalla kun energiankulutus pienenee. Tehokkaimmat keinot, mitä diplomityössä löytyi, olivat teknisiä ratkaisuja, esimerkiksi lämmön talteenoton tehostaminen, lämpöpumput ja tarpeen mukainen ilmanvaihto. Ja mun tavoitteena oli lisätä tietoa tästä aiheesta niin itselle kuin muillekin suunnittelijoille. Mä uskon, että jos kaikki lähtisi tähän mukaan, niin meillä olisi yhdessä mahdollisuus muuttaa maailmaa ja tehdä ekologisemmalla suunnittelulla oikeasti merkittäviä ilmastotekoja. Esimerkiksi Helsingissä rakennetaan vuosittain tuhansia uusia asuntoja, joten ei ole ihan sama, että millä tavalla esimerkiksi nämä rakennukset tehdään. Haluaisin suunnitella lisää ekologisia rakennuksia, mutta myös saada muutkin suunnittelemaan semmoisia rakennuksia. Ja mun tavoitteena olisi saada jaettua tätä mun suunnitteluopasta mahdollisimman monelle. Ja sitten saada lisättyä yhteistyötä tällä alalla, koska kumminkin rakennuksia suunnitellaan yhdessä ja se yhteistyö on erittäin merkittävässä roolissa tässä.